oli jo kyllä linttaa ennen heitellyt. Ympäri mennään. Ympäri mennään. Huomaa, että rauhallisia isiä. Isiä on tuossa. Isikuskeja. Isikuskeja. Penkassa. Se on penkassa. Ai. Ei, taittuu. Hyvin meni. Turbo vikku. No nyt on ojaa kulumaan. No nyt on. Vasta heittua vaan. Nyt menee ympäri. Ei, pysyy. Vielä pysyy. Sitten tämä legendaarinen sikaani. Näköjään pitää hirveesti himmata siihen. Kyllä varmaan joo. Ei ole saatanasta pitoja löytyä. Pitoja kun. Taittuuko sikaani vai lähteekö penkkaan? Vittu se vaan puskoon, ei saatana. Oi oi kun penkkaa hipoo, mutta hyvin menee. Toinen penkka. Menee! Ai juhla! Penkka! Ai, ja autosammusat. Näin se sitten läikkäät. Uutteria vaan. Kurvaa! Kurvaa! Paska kurvi tulee seuraa. Kurvaa. Noniin. Ei mennä. Hitaasti mennä. Kui se vaan menee. Vielä vanha jaksaa. Ja shikani. Ei suota. Ja ympäri. Lätusta. Ei taita. Että niin liukasta. Tuosta. Totta. Ei siitä pakko mennä, kun emme päästy sieltä sikaanista. Puhallakin lähti toimimaan tässä. Vähän lämpö alkaa tulemaan puskaan. Tulee vähän huolista. Tappas penkasta. Perkeli. Onko tulla? Pitää laittaa ikkuna kiinni. Kuvaali lähti tästä. Jos saisi pidettyä linttaa tänne asti ja sitten nappastua tuosta tuon kurvi, niin se olisi hyvä. No ei! Mutta se... Se lähti. Se vaan lähti. Se lähti. Vaikka tuo kurvi oli tuossa noin. Jep. Se puskee tänne. Aivan saatanan liukas mutka. Remmi ahi. Pitoja. Missä on pitoja? Niitä ei anneta. Sehän on hyvä, kun tässä on vesi tämän jään päällä, niin onneksi on pitoja ihan pirusti tarjolla. Menisikö nyt siitä ja vasta heitolla rohkeasti vaan? Ei.
Ei saatana, puskoa. No niin, lähtee, taittu se sinne kuin. Penkan kautta ja kuvasta hiihtuu. Ja terve, Pekka. Ei asunut.